30 sekuntia enää jäljellä, ei saa mennä siitä. Sitten tulee Jeff Pedrille kiekko. Pedri nostaa maalin kulmalle. Vehanen seurailee, kun Mäenpää nappaa kiekon itselleen. Ja vahvasti alkaa haiskahtaa kohtaa jatkoajalta, vai haiskahtaako siltä, että Suomi-poika tulee vielä tässä voittoon. Vielä kerran lähdetään hyökkäämään. Sieltä haetaan laidasta Antti Biström. Ja sitten vain Biström laittaa paristot tuttuun järjestyksen ja laittaa keskelle sitten Jesse Joensuulle. Ja Joensuu vielä kerran loistava paikka siihen. Petri Kontiolle maalin kiekko pomppaa. Ja vielä saadaan. Ja siellä on! Jesse Joensuu iskee maaliin! 9 sekuntia ennen pelin päättymistä Jesse Joensuu iskee Suomen voittoon 3-2. Aivan massiivinen, maaginen, hirmuinen suoritus Suomen joukkueelta ja Jesse Joensuulta. Ja niin se vain kruunautuu, kun näitä miehiä on kentällä käytetty, että he tämän ratkaisevat sitten. 9 sekuntia peliaikaa jäljellä ja Jesse Joensuu toinen maali maajoukkueessa. Miettikää molemmat puolivälierässä. Kontiola napauttaa maalin takaa syötön ja siellä on häkissä, siellä värisee, siellä pomisee ja siellä kuhisee. Pannu on porissut yli, Yhdysvallat joutuu ottamaan aikaa.